Joo, eli tulin todistamaan elämästäni ja siitä muutoksesta, mitä Jumala on saanut elämässäni aikaan, mistä olen pelastunut. Olen lähtöisin uskovaisesta kodista ja itsekin silloin olin tietyllä tavalla lapsen uskossa. Olen koulukiusatusta taustasta ja koulukiusaus oli tosi rajua niin fyysistä kuin henkistä. Ja koitin saada osakseni hyväksyntää ja huomiota, saitkin vain torjutuksi tulemista ja hylkäämistä ja päällesi syljettiin kirjaimellisesti. Ja muistelin, että rukoilin Jumalaa silloin saamatta apua, saamatta vastauksia ja käänsin selkäni Jumalalle, opin vihaamaan uskontoa. Ehkä lähestyin silloin Jumalaa omin ehdoin vaatien, tehden kauppaa, että jos olet todellinen, niin poistan nämä asiat elämästäni ja kärsimys. Sitten elämä johti päihdekuvioihin siinä 15-16-vuotiaana. Alkoholi, lääkkeiden sekakäyttö ja pilvi. Myöhemmin ajaudun ammattirikollisten piiriin ja huumekuvioihin noin 20-vuotias olin siinä vaiheessa. Ja hain sieltä sitä hyväksyntää ja mitä en ollut saanut osakseni nuoruudessani. Ja sitten nämä rikolliset täytti valheellisesti sitä oloa, että sä sait sieltä sitä yhteenkuuluvuutta ja hyväksyntää ja sitä, että sä olevinaan oot jotain, sä oot kova jätkä ja sä kuulut johonkin ja se vei niin kuin enemmän ja enemmän sellaisten valheiden verkkoon ja pimeyteen ja sitoo sun sydämen eli niin kuin pimeyden alla ja se oli tosi paha ihminen, teit tosi pahoja asioita ja valintoja ja sydän oli niin kuin pelkkää mustaa, vain jos sen sydämen voisi niin kuin nähdä, niin se olisi kuin, niin kuin hiilenmusta aivan karrelle palannut ja sitten kortti sattui lähtemään hyllylle ja siinä oli vakavaa sairastumista henkisesti ja kaikkea myös sillä hetkellä, mutta sitten mä yhtenä iltana epätoivoissani niin kuin koko sydämestäni vain ilman niitä ehtoja, esteitä Jumalan toiminnalle. En minä edes tiedä minkä takia mä niin kuin rukoilin tai lysäin siinä lattialle ja niin kuin rukoilin koko sydämestäni, että Jumala auta minua, niin kuin, että ota niin kuin koko elämä ja käytä minua niin kuin sinun tarkoitustasi mukaan, että en jaksa enää taistella sinua vastaan, että niin kuin olin tehnyt ne kaikki vuodet. Ja silloin kun huusin häntä avuksi, niin hän vihdoin tuli. Hän poisti ahdistuksen, mikä mulla oli, hän poisti itsemurha-ajatukset, hän poisti negatiiviset tunteet ja tilalle tuli rauha, valtava rauha, jonka jälkeen sitten siskolle laitoin viestin, että kuinka tullaan uskoon ja hän soitti, että ei tarvitse niin kuin muuta kuin rukoilla Jeesusta elämään ja sitten sanoisin, että vissiin mä niin kuin tein sen jo ja sitten toistin vielä syntisen rukouksen siskoni perässä ja siitä lähtien olen saanut olla uskossa nyt about 1,5 vuotta ja olen saanut todistaa kerta toisensa jälkeen sitä Jumalan hyvyyttä ja armoa ja sitä, että vaikka uskossa ollaan, silti tulee vaikeuksia, koettelemuksia ja että lankeat syntiin, niin kuin minäkin olen tehnyt, mutta se Jumalan armo ja Jumalan rakkaus on ääretöntä ja ikuista ja hän ei koskaan jätä, vaan hän tulee ja nostaa sinut jälleen pystyyn ja hän kantaa sinua käsillään. Ja kun Jeesuksen ristin juureen tullaan sydämestä, niin pyydetään asioita anteeksi, niin hän antaa anteeksi. Vihollinen on tullut tappamaan, tuomaan ja varastamaan ja toivon, että kuuntele sitä ääntä, mikä sanoo sinulle, että sinä olet arvoton tai sinä et ole mitään tai olet läpeäs paha, ettei edes Jumala voisi sinua kuulla tai auttaa. Ja Jumala on
yli kaiken ja Jumalan valta, Jumalan kaikkialla ja Jumalan rakkaus on ääretön ja se armo, ettei tarvitse kuin yksi askel kohti Jumalaa, niin Jumala ottaa sinua kohti 2 askelta. Ja toivon, että olen rohkea ja mitä ikinä sinulla onkaan elämässäsi tai mistä olosuhteista sinä tähän hetkeen olet tullut, niin sinä voisit kohdata Jumalan. Jumala voi parantaa, Jumala voi eheyttää, Jumala voi antaa anteeksi. Jumala voi niin kuin minullakin ottaa sen täysin mustan sydämen. Ja hän voi niin kuin pyyhekumilla pyyhkiä pois kaiken sen pahuuden. Ja uskon, että Jumala näki siinä hetkessä, kun minä lankesin maahan, niin näki jotain sen pimeän mustan sydämen ja kaikkien niiden syntien läpi sinne sisälle sydämeen. Hän näki, että minä aidosti rukoilin Jumalaa, en vaatien siltä jotain, tehden kauppaa, vaan antaen koko elämäni hänelle. Ja hän kuuli sen rukouksen ja auttoi minua. Ja Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Hän voi tulla osaksi elämääsi ja vaikka olosuhteet tai ajatuksesi olisi kenties mitä tai syöttäisi sinulle kenties jotain valheita, niin Jumala voi kohdata sinua tänä iltana. Ja kun sinä uskallat ottaa sen yhden askeleen, niin Jumala kyllä juoksee iloiten lastaan vastaan. Ja vain yhteydessä Jumalaan minä voin olla se oikea oma itseni. Vain yhteydessä Jumalaan minä voin olla se ihminen, millaiseksi Jumala on alun perin minut tarkoittanut. Ja vain Jumala voi täyttää sen tyhjän olon sydämessä, mitä minä olen hakenut kaikilla aiemmilla jutuillani, etsien jotain ja vihdoin olen löytänyt itseni Jumalan, minun todellisen luojani ja pelastajani kautta. Ja sitten tässä pari kohtaa Raamatusta, Luukas 19:10. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Ja sitten sananlaskut 24:16. Vaikka vanhurskas kaatuisi 7 kertaa, hän nousee jälleen.